Mitäs sä oot päätynyt hyppäämään mäkeä? No, isä harrasti ennen ja sitten velikin hyppäsi, niin sitä kautta aina kun ne oli mäellä, niin sitten siitä lähti innostus. Koska tämä tapahtui? Kerro vähän siitä lisää. 4-vuotiaana. Asun Rovaniemellä ja asun siinä ihan hyppyrimäkien kuppeissa ja siellä on niin kuin hyvät urheilumahdollisuudet, kun on kaikki tämä urheiluhallit on lähellä ja lenkkipolut ja hiihtopolut ja tämmöiset. Te olette lähdössä nuorten olympialaisiin. Sulla on kokemusta olympiafestivaaleista viime vuodelta. Millaisen reissuun te oikein olette lähdössä? No jos se nyt suunnilleen samanlainen on, niin aika lähelläkään se on niitä oikeita olympialaisia, että samalla tavalla on järjestetty, että siellä asutaan siellä olympiakylässä ja kuljetukset on järjestäjän hoitamat ja siellä ei tarvitse itse keskittyä siihen olennaiseen, että kaikki muu kyllä järjestyy aika hyvin. Että ihan hieno se oli viimeksi tapahtuma. Noin 6 kisat on ulkomailla käyty. Mikä niistä on ollut ikimuistoista Stavin reissuja? Miksi? No ehkä ensimmäiset nuorten MM-kisat tuolla Hinterchartenissa. Ja minkä takia? No ehkä siksi, että niin siellä oli niinku paljon enemmän porukkaa, mitä niinku tottunut ja sitten se tunnelma. No kai sitä mitalia lähdetään hakemaan, mutta kyllä se varmaan kovan työn takana tulee olemaan, että ei tule varmasti helpolla, mutta kyllä minä tyytyväinen olen, jos sinne 5 joukkoon pääsee. Tavoitteet pitää aina laittaa vähän korkeammalle. Täällä Vierumäen leirillä oli teillekin puhumassa sun idoli Samppa Lajunen, niin miltä se tuntui ja mitä hän kertoi? No, ihan mukavahan se, että tullut paikalle ja kyllähän se varmasti on paljon opetettavaa meille kaikille, että siinä on hyvä esimerkki siitä, miten voi onnistua. Pääviesti on kuitenkin siinä, että kaikki on vähän erilaisia, että sitä pitää niin kuin omalla tavalla aina tehdä ne asiat mahdollisimman hyvin, että ei voi kopioida kenellekään. Saavutukset on mahtavat ja kaikki voi varmasti ottaa kyllä mallia siitä.